sininen kulma, blue corner, Hollannista, from Nederland, Peter Mullenberg. Avustajat kehästä, ensimmäinen erä, seconds out, round one. Toisen kolmauksen Ben Whittaker on syntynyt 6. päivä kesäkuuta 1997 ja iskenyt Englannin mestaruuden 2017 ja 2016. Ja Haringey-turnauksen voitto Lontoossa 2015. Ja GP-turnauksen avauskierroksella hän kukisti Ruotsin nuuhan tuomareiden yksimielisellä päätöksellä. Punainen kulma Ben Whittaker. Avustajat kehästä, seconds out. Toinen erä, round two.
Sinisen kulmauksen Peter Mühlenberg on syntynyt 30. päivä joulukuuta 1987 Hollannin mestaruus hopea Maastricht Istvan Boskai turnauksen hopea Debrecenissä Unkarissa 2018 Felix Tam turnauksen voitto Varsovassa 2017 sotilaiden maailmanmestaruus Kazakstanissa 2015 ja Rio de Janeirossa 2014 Euroopan mestaruus hopea Minskissä Valko-Venäjällä GP-turnaus pronssia 2013 Euroopan mestaruus hopeaa 2013 ja Samokossa 2015 ja sitten vielä 2016. 280 ottelua käyty ja näistä 200 voittoa GP-turnauksen ensimmäisellä kierroksella kukistui Intian Sanjay yksimielisellä tuomaripäätöksellä. Sininen kulma Peter Mühlenberg. Avustajat kehästä. Seconds out. Kolmas erä, round three. Yeah.
Step back. Bob. Back out. Non, ça, il va être... Ça, il te calme. Bon, du tout. Un mot. Nice shot. Nice shot. Ja tämän ottelun voittaa tuomareiden yksimielisellä päätöksellä winner by unanimous decision punainen kulma Red Corner Englannista from England Penn Whittaker. Ja näin huomenna loppuottelussa kohtaavat Hollannin Kasparian ja Englannin Whittaker. Ja tämän sarjan 81 kiloa sarjan sponsorina toimii Hepacon. Seuraavat semifinaaliottelut käydään